Turinos 2220 Production T-shirts. Ai, ai, kato, hello, tyypit. Nonni. Mä pääsin kuvaan mukaan mukavasti. Tai no, tää nyt ei mikään mukava ei ole, mut... Au. Mut joo, siis. Lego Studios 2220 Productions. Laitetaan vähän eteenpäin noin. Oi, helpottaa. Kyllä, eli mä olen siis Lego Studios 2220 Production Pictures. Käyttäjänimeni. Ja tervetuloa minun arvosteluuni osa kakkoseen. Kyllä vain siis. Minulla on täällä upea mokki. Joka siis on upea mokki. Ai. Siis tää on upea mokki, siis tää on siis tosi upea. Mulla on täällä taistelukenttä. Mulla on siis täällä taistelukenttä 212 legionat yhteistyössä Suicide Squad Ghost Strike Ghost Lightning Strike Squad ja totta kai vanha kunnon Ghost Invisible Squad. Kyllä vaan. Siis. Nämä yhdistävät armeijani, niin jota siis ei voi ei ole voittanut. Operaatio. Operation Do Not Mess With Our Favorite Commando Squad. Älä ryttyile kloonien lempi erikoisjoukkueelle. Kyllä. Tää on... Täällä on stappia ja pari tämmöstä pikku tykkiä. Ups. Täällä on siis... Täällä on siis taistelutroideja ihan helvetin paljon ja... Mä yritän niinku tota saada itteni tähän kuvaan mukaan, mutta tää on vaikeeta. Mä kuvaan yksin tätä, niin tää on siis tosi vaikeeta. Tää ei ole mitään helppoa hommaa yksin kuvata kaikki ja näin poispäin. Mulla olisi täällä enemmän apureita, niin mä voisin helpommin tehdä asiat. Mutta onneksi arvostelut muuttuu ainakin pysyvästi silleen helpommaksi, että mä laitan vain yhdelle tällaiselle ja sitten kuvaan, mä pääsen sinne väliin helposti, niin. Mut siis joo. Tää on taistelu, täällä on monta jediä, Anakin Skywalker, Red Coat, Luminara, eiku, Paris Office, Kitamundi. Täällä on Arstroopereita, Arftroopereita, Clone Troopereita, Storm Troopereita, jotka on Clone Troopereita. Täällä on yksi tuhoutunut turretti, joka on tuhottu siis. Täällä on Gunship, joka on Dropship, joka on ammuttu alas ja joo. Siis tää on siis tosiaan mun Operation Mock. Operation Do Not Mess With Our Favorite
special. Don't mess with our favorite special force squad. Mä en tiedä, näkyynkö minä tätä hyvin, mutta. Mutta. Yritän näkyä. Au. Noin, nyt on ainakin parempi. Mä nojaan, että on parempi. Mä tiedä. Sitten liikkuva tässä sivussa, mä sain tänne kuvattu paremmin. Mutta joo, siis tämä on minun arvostelu tästä, toinen arvostelu. Tun ottamaan kuvat, missä mulla on ultimate boss juttu täällä. Eli toisin sanoen, mä oon tälleen. Tulee olemaan kyllä hieno kuva. Mä en tiedä, pystyt muuttamaan vähän korkeammin. Mut joo siis. Tämä on mun mock operation. Do not never. Operation never. Never mess with our favorite special squad. Joo. Taas yksi lisää videoita tonne mun YouTube-käyttäjä. Sais video YouTubessa videon katselukin lisääntyä, mä en halua. Siellä ei katsota mun videot, mä haluan, että siellä katsotaan mun videot. Ja noin. Mut siis joo, se oli siinä. Ai. Joo, vähän huono paikka kyllä oli varmaan. Kun myöntää. Se oli siinä.